Pelin kaksi ensimmäistä erää olivat tosi epätasaisia ja viimeinen erä taas oli todella tasaista vääntöä. Miten kommentoisit omaa peliäsi? No eka erä lähti vähän huonosti siinä käyntiin, että hän tuli aika kovaa siinä niin kuin yleensäkin. Ja itse ei sitä oikein, en tiedä oliko, en sitä varmaan ollut ihan valmiina ja niin sitten toisessa sai ihan hyvin peli auki ja sitten kolmannessa tuli vähän tietysti virheet siinä sitten liikaa, että olisi pitänyt paljon selvemmin tietysti se kolmas ottaa himaa, mutta hän pelasi ihan hyvin, että ei siinä mitään, eipä siinä. Kannatus oli huikea ottelussasi. Miltä tuntui pelata täällä kotiyleisön edessä? No ihan jeesa se oli, eihän siinä mitään. Thanks vaan, ketkä tuli kattoo. Mikä on paras sijoituksesi, jonka olet saanut täältä Finnish Openista? Silloin 2010 vuonna, niin oli finaalis täällä. Silloin kun ei tänne paljon ketään tullut, oli suoritettu nyt 10 vuotta tämä kisa ja tämäkin vuosi niin ihan samalla lailla, että eihän tuota matsia tietenkään olisi pitänyt hävittää, että olisi pitänyt voittaa, mutta mennään nyt sillä samalla putkella, mikä on aloitettu silloin joskus. Lopussa kävit juttelemassa vähän tuomarin kanssa, mitä siinä oli kyseessä? Niin, no mä juttelin koko peliajan, että harvoin noin paskaa tuomaria tulee, että pelaajat kun me kuitenkin ammattilaisia, niin tuomari on tollain niin sitten aivan amatööri, että en mäkään siitä säännöstä tykkää, että saa joka rallin jälkeen mennä pyyhkiä hikeä pois, mutta se nyt on kuitenkin sääntö, ja hän ei saisi sitä kieltää missään vaiheessa, että siinä nyt ei ollut kauheasti johdonmukaisuutta, että aika perseestä se oli, mutta eihän siinä mitään, että ei se nyt peli vaikuttanut millään tavalla, ettei se ratkaissut, mutta kyllä se vähän tietysti inhottavaa pelata. No millä fiiliksillä nyt sitten viimeisiin karsintoihin ennen Rioa? No ei kai tässä mitään. Täytyy laskea vähän tässä noita pisteitä ja katsoa, että täytyykö sinne Tahitille mennä silloin kahden viikon päästä. Et toivottavasti ei, että riittäisi se EM-pelaajas. Tietysti aika tiukalle se menee, mutta samanpa tuo, kunhan nyt pääsee kisoihin. Kiitos ja tsemppiä jatkoon. Kiitos.